Hyvää päivää, se olen minä, Jurpo Jarppinen. Uskoisitteko minua, että Nintendo joskus julkaisi niiden pelejä jollain helvetin disketillä? Ja nyt minun käsini on tullut tämmöinen väkivaltainen urheilukakka-paska-tekele, jossa on kaksi väkivaltaista murhatappo-surma-simulaattoria. Ja tietenkin Jurposena piti mennä hankkimaan tämmönen 200 euron arvoinen Famicom-setti, jotta minä pystyin tarkastamaan, että onko tässä Famicom-disketissa väkivaltaa. Ja hyi helvetti, ei mun tarvinnut kun käynnistää toi Famicon asema ja sieltä tulee tommonen helvetin rasvanäppi Mario konsanaan ihan kuin mitä ei olisi tapahtunut viimeisen 20 vuoden aikana. Minä vihaan sinua Mario, minä haluan teurastaa sinut, koska sinä olet väkivaltainen! Anteeksi, minä... Näin minulle on tapahtunut, koska tämä Mario on tehnyt minusta näin väkivaltaisen. Mutta takaisin tähän väkivaltaiseen murhatappoon surmaa Famicom diskettiin. On aika katsoa, että onko tässä paskassa väkivaltaa. Ja huomatkaa, hyvät katsojat, tässä Famicom disketissä on kaksi puolta. Toisella puolella on tämmöinen väkivaltainen pallopeli ja toisella puolella väkivaltainen tennispeli, jota minä vihaan, koska minä vihaan tennistä, koska se on niin väkivaltainen pelilaji. Minä väkivalta. Siis kattokaa nyt ihmiset hyvin tarkkaan, että miten väkivaltainen tämä tennispeli on. Noin kaksi pelaajaa takovat tota palloa ilman mitään syytä. Tuolla pallollakin on tunteet. Tämä peli opettaa hyvin lapsillesi, että miten pelataan tennistä ulkona. Ja että miten hakataan toisia kakaroita erittäin väkivaltaisella tavalla. Kamalaa! Haettää lentopalloa, no mitäs? Tää helvettiä toi nyt on! Mitä noi ihmiset oikein tuolla tekevät? Tää helvettiä! Yrittääkö tämä peli opettaa lapsille, että miten harrastetaan seksiä pallon kanssa? Kattokaa nyt noita kiimajalkoja! Selvä se on tässä, mä en enää halua jatkaa tän videon tekemistä. Tää on niin pornahtava peli! Hyi! Nintendo Famicom Cup Baleeball! やればやるほどリスクシステム。